Ja 15 sekuntia lähtöön. Lähtö lähettäjällä. Ja näin lähdetään liikenteeseen. Rahko saa ihan hyvän lähön, mutta Tolonen pääsee heti kantaan kiinni ja Penttinen on myöskin siinä, samoin Vuorenmaa. Ja näin siellä joku varasti, joka kyllä nähtiin, varmaan jokainen huomasi, ja kas kummaa, Niko Vuorenmaa on noussut toiseksi, Rahko tulee siinä, Tolonen on kolmantena sitten, ja siellä vähän nelossijasta sitten käydään tämmöisen isomman häröpallon kesken tämmönen pieni kamppailu, ja nyt näyttää, että onko se sitten Jermalainen kyllä vaan, joka, ei ollutkaan, vaan Penttinen, joka nousee nyt sitten neljänneksi. Rahko, Vuorenmaa, Tolonen, ja tällä hetkellä ero Vuorenmaa 0,4 kärkeen ja Tolosella 1,1, Penttinen 4,0, Jermalainen 6,3. Ja siellä Penttinen vähän nyt teki jonkun virheen, eli nyt kolmen kärki on selkeästi erottunut, jota vie Rahko, tulee Vuorenmaa toisena ja Tolonen siinä heti perässä. Ja Vuorenmaa veti aika kauniin hyppyn tuossa kolmostriplassa, kuule. Melkein pääsi sillä koittaamaan tosta ohitte, mutta ei ihan. Eli nyt Rahko on vähän puolustusasetelmissa, Niko väläyttelee vauhtiaan koko ajan siellä takana. Tolonen tulee. Nyt kyllä Vuorenmaan kantaa, mutta ei ihan vielä ole siinä hyppysissä. Jussipatin kohdalla tulee tämä kolmikko ja nyt Rahko sai vähän kaulaa tehtyä. Katsotaan, siinä Tolonen tulee nyt sitten ihan Vuorenmaan kannassa triplahyppyrillä, mutta näköjään Vuorenmaalla tää tripla on ollut aika pommin varma ja näin Vuorenmaan Niko siirtyy kärkeen. Toisena Tolonen, kolmantena Rahko, kärkikolmikko suoran päässä tulee pikkukummuille. Ajauttolinjalle kaunista linjaa vetää Vuorenmaa. Hyvin hyppää, Tolonen menee ohitte näköjään, kyllä. Siinä se vaan tippuu putken päälle, Tolonen tippuu kolmanneksi ja Rahko on nyt sitten toisena tällä hetkellä. Jermalainen tulee neljäntenä, sitten meillä on, hetkinen, kukas meillä on seuraavana? Niinistö viidentenä ja Penttinen kuudentena. Sitten on Räsänen, Rantala, Hölttä ja Rönnqvist. Ja nyt Vuorenmaa on saanut hyvän kaulan sillä aikaa, ilmeisesti siellä on ollut joku pikkuinen ohjelma myöskin Rahkolla. Eli nyt tällä hetkellä Vuorenmaan ero seuraavalla Rahkoon on 2 sekuntia. Sitten tulee Tolonen, hän on jäänyt kärjen vauhdista 5,9 ja Jermalainen 8,5 sekuntia. Ja Niinistöllä katsotaan hänen ero vielä kärkeen 14,2 sekuntia. Eli 2 minuuttia 22 sekuntia on ajettu. Vuorenmaan Niko musta-vihreällä autolla pääsuoran päästä johtaa kilpailua. Tällä hetkellä tulee ajanottolinjalle. Rahko siinä kovasti miettii, että millä ihmeellä tuon Nikon oikein saisi kiinni, koska nythän Nikolla on 1 voitto alla ja jos Nikokin tämän voittaa, niin silloin hän varmistaa tämän finaalilähdön voiton kokonaisuudessaan. Ja siinä sitten näin hienosti antaa tilaa ja Eskelinen se auto jäi uudestaan siihen muuten. Ja nyt Vuorenmaan Niko teki pienen virheen ja sillä aikaa Rahko pääsi ohitse, pääsuoralla menee 1, 2 ja 3. Rahko, Vuorenmaa, Tolonen on järjestys tällä hetkellä, kärkiauto kirkkaan keltaista ja sinistä löytyy kopasta, sitten tulee vihreä, musta ja kolmantena tämmönen Mersun hopea. Ja siinä nyt Rahko on saanut vähän keulaa ja Niko on joutunut puolustusasetelmiin. Kyllä vain, mutta Niko vetää triplasta melko vauhdikkaasti, mutta niin vetää Tolonenkin. Eli järjestys ei muutu, ainoastaan Rahko saa vielä lisää kaulaa. Kaula on suurin piirtein pääsuoran mitan verran. 3.30 ajettu. Ja nyt sitten tilanne on, eli Rahko edelleen kyllä johtaa. Nyt on jakauduttu vähän leveämmälle alalle. Vuorenmaan Niko tulee edelleen toisena ja siinä Tolonen oli vähän samassa kiinni, mutta vähän joutui tuossa kummulla pieniin ongelmiin. Mutta Rahko vie omasta yksinäisyydestänsä, 3 sekuntia siinä on matkaa välissä, itse asiassa 2. Ja Tolonen on 3,4 sekunnin päästä kärjestä, mutta nyt Tolonen tekee virhe, joka antaa Nikolle vähän hengitystilaa. Ja nyt nähdään sitten, että pystyisikö Niko ajamaan ton Rahkon vielä kiinni. Ja Rantalalle tiedoksi, että se on nopeampi auto, se on edellisellä kierroksella jäänyt. Eli anna hänen mennä rauhassa, eli aja hänen konttiin, hän ajaa voitosta vielä kilpaa. Kiitos näin. Siinä oli aika lähekkäin, nimittäin välillä ne tilanteet jo.
Eli kärkiauto, kirkkaan keltainen, sinertävä koppa ja läpinäkyvä siipi. Toisena musta, vihreä auto läpinäkyvällä siivellä myöskin. Ja kolmantena sitten täysin hopea auto. Ja nyt sitten Vuorenmaan Niko tekee pienen virheen triplassa, mutta ei tarpeeksi pahaa virhettä, että Tolonen pääsisi vielä haastamaan häntä, mutta Rahko kyllä pääsee karkuun ja 5 minuuttia tulee pikkuhiljaa täyteen. Rahko on maalissa voittajana, Vuorenmaa toisena, Tolonen kolmantena. Eli vielä kun tuutte sieltä maaliin, niin pikkuhiljaa hyvä. Siellä odotellaan vielä 3 autoa. Eli Penttinen, Jermalainen, näin. Ja vielä kun Niinistö tulee sieltä, niin meillä on kaikki autot tästä lähdöstä maalissa. Näin, kaikki autot maalissa. Rahko, Vuorenmaa, Tolonen, Penttinen, Jermalainen, Niinistö, Räsänen, Rantala, Hölttä, Rönkvist on järjestys. Ja seuraavana sitten